oikein meidän pelikirja nyt käynyt tuohon Catsin puolustukseen, millä ne sieltä aloitti, että screenit ei toiminut oikeastaan ollenkaan ja sitten nämä pelaajavaihdokset on aiheuttanut sen, että meillä ei ole se meidän koko pelikirja vielä käytössä, että meillä on hirveän suppea niin kuin hyökkäyspelivarasto vielä. Se aiheutti sitten kans ongelmia, ettei meiltä oikein löytynyt sitten mitään millä muuttaa sitä. Kyllä meillä on niinku peruspeli, se on paremmalla tasolla mitä se tänään oli. Et kyllä oli niitä hyviä hetkiä, missä pelattiin ihan omalla tasolla. Että se ei vaan ajoittain meinaa riittää sarjan kärkijoukkueita vastaan. Ratkaisuottelu ensimmäinen 10 minuuttia. Jostain syystä ei me oltu valmiina pelaamaan sillä tavalla, kun tätä lajia pitäisi pelata. Me ei oltu valmiina puolustamaan. Hyökkäyksestä loppui samalla lailla sitten liike sen jälkeen, kun puolustus ei toiminut ollenkaan. Cats pelasi hyvin, oli tietysti skautannut, mitä me hyökkäyksessä pyritään tekemään ja sai seisautettua sen hyökkäyksen hyvin ja tietysti osasyy on siinä, että 24 oli ensimmäinen 10 minuuttia. Kyllä mä laittaisin sen tämmöisen jonkinlaisen huonon valmistautumisen. En tiedä mikä siinä meni pieleen. Se on vaikea, sitä on mietitty tuossa äskenkin, mutta ei oltu valmiina. Toki se nyt parani loppua kohti, mutta jos antaa Catsia vastaan parikymmentä tuossa eteen kärkeä, niin on sieltä vaikea tulla sitten enää takaisin. Harmittaa tuo peli alku tosi paljon. Tosi tyytyväinen on meidän palloscreen puolustamiseen. Erityisesti 130 minuuttia on todella hyvää työtä siinä joka osa-alueella. Palloscreen puolustuksen eritoten. Sitten tuli vähän vaikeuksia, kun Impeli rupesi pelaamaan palloa sisään. Annettiin vähän liian nopeat pallonliikettä ja Aleksilla vähän mahdoton tehtävä sisällä. Kun annettiin liikuttaa palloa vähän liian nopeasti ja Impeli pelasi hyvin palloa sisään. 4-4 jaksoista oli Imperi pelasi niin kuin ajoja ja syötti, pelasi periaatteessa 5 pelaajaa kaikki ulkona kaarella. Ja se niin kuin, tuotti tänään meille selkeästi niitä vaikeuksia. Mutta tosi ehkä 30 minuuttia ensimmäinen intensiteetti ja tekemisen taso niin mun mielestä jopa niin kauden parasta. Että pysyi tosi hyvin pelikasassa ja molemmissa päissä kenttää. Tosi tyytyväinen jokaisen pelaajan suorituksesta.